Käsilatojan työkalut. Tarvitaan latomislaiva, mihin työ kasataan. Latomishaka, mihin kirjaimet ladotaan. Määritellään leveys, kappale. Mitta on tärkeä. Mittajärjestelmä on Cicero ja Cicero-pisteet. Ooli eli naskali. Tällä on hyvä poimia, jos pitää vaihtaa rikkinäisiä kirjaimia. Tai jos on latonut väärin, niin otetaan pois ja pannaan uusi tilalle. Atulat. Hyvä poimia kirjaimia, jos on tiukka paikka. Ja täytekappaleita. Latomislinja. Pientä kirjasimia varsinkin jos käyttää, niin rivi tulee täyteen, niin pannaan tämä päälle. Taas luistaa hyvin seuraava rivi. Aika tärkeä. Työ valmis. Tarvitaan sidosnarua. Venymätöntä, helppo käsitellä, hyvä käsitellä. Tällä pärjää. Tässä on aika hyvä valikoima käsilatojan työpisteessä olevista tarvikkeista. Eli hyvä pöytä, mihin saa laivat, työkalut, täytteet. Tarvitaan tyhjään tilaan täytettä. Sitten täällä on niin sanottuja heittokasteja, missä on kirjasimia, metallikirjasimia määrätyssä järjestyksessä 6 pisteestä jopa 18 pisteeseen. No. Eli tässä on kirjasimia niin sanotussa heittokastissa. Kastejärjestys on Suomessa eri kirjapainossa pikkusen vaihteleva, mutta pääsääntöisesti tässä järjestyksessä, eli isot kirjaimet on ihan aakkosjärjestyksessä täällä yläosassa, näin. Sitten pienet kirjaimet, eli jemenat, on tässä etualalla, ja siinä järjestyksessä, mitä yleensä eniten tarvitaan. Ja numerot on pääsääntöisesti täällä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Sanavälit, isommat täytteet, pienemmät täytteet, pisteet, pilikut, kaksoispisteet, ynnä muuta. Erikoismerkkejä. Tällä pääsee käyntiin. Elikkä mäpä näytän. Antti Sydenius. ykkönen tuolla. Ja täällä on tunnuke, mikä pannaan itsestä poispäin. Peukalolla pitää kiinni A. Tuosta me tiedetään, että on N. T. T. Tässä on I, keskeinen sijainti. Sananväli. C. H. Y. D. E. N. I. U. S. Ja nyt, jos kirjaimet tuli oikeassa kohdassa, ei tullut virheitä. Tarkistetaan. Tuli virhe. K oli väärässä paikassa. Eli otetaan tuota H. Antti Sydenius. Vals. Jyt. No niin, lähetään. Toinen kirjakkeiden säilytyspaikka on niin sanottu pystökasti. Kirjaimet ovat aakkosjärjestyksessä. Isot kirjaimet A, B, C, D, E ja sitten erikoismerkkejä, numerot, pisteet, pilikut, huutomerkit, kysymysmerkit. Sitten lähtee pienaakkoset A:sta eteenpäin. Ja Ö, Ä, Ö. Ja erikoismerkkejä, tupla F:iä. Tämä on hieno satsi. Nimi on Vals Jyt. Ja nyt ladotaan Antti Sydenius. Eli otetaan A, N, 2 T,
Ja huomatkaa, ote, sanaväli, se, h, y, n, e, eikö tuli d pitäisi olla. Syde, n, i, u, s. Antti Sydenius. Voidaan käyttää apuna latomislinjaa myös nostamiseen. Otetaan tuohon, puristetaan sormien väliin ja nostetaan laitaan. Tuolta pannaan tyhjä väli. Tästä voidaan jatkaa, jos tiedetään Antti Sydeniuksen titteli, osoite, puhelinnumero ei silloin ollut, mutta kaikki muut. Ja työ voidaan sitten sitoa narulle kiinni ja työ toimitetaan painoon. Eli suoraan kehillä voidaan tehdä näin. Tänne pannaan kirjaimia ja merkkejä ja kuvaakin voi laittaa ja sitten suljetaan ja pannaan painokone kehillä. Näillä voidaan täyttää isompia tyhjiä tiloja. Kanssa. Purkaminen tapahtuu pätkä näin. Sitten lähdetään perästä päin laittaa takaisin. S, U, I, N, E, D, Y, H, C. Sana välitään pois. I, 2 T:tä, N, A. Ja kasti on taas seuraava kertaa varten valmis. Oikein purettu. Kirjasimia, eli kirjakkeita tai kirjasimia. Siitä on pientä riitaa, mutta mä käytän kirjasin sana, kirjakesana. Eli niitä valmistetaan metallista, mutta myös puusta. Ja ihmetellä täytyy, miten tämmöinen saa aikaiseksi. Hirviän terävä reunane, oikea korkeus. Ja tässä on malli sitten. Eli kirjake sisältää kirjakkeen korkeus kokonaan, keili, tarkoittaa sitä, että minkä korkuinen se on. Sitten on leveys, minkä levyinen kirjain, jalka, pohja, valukevennys, täällä pohjassa, se ei keiku, tunnuke, tietää mikä kirjasi tyyppi on kysymyksessä, jos pannaan rinnakkain. Jos on väärä, se näkee tunnukkeesta, että se on väärää merkkiä, väärä mennyt sekaisin. Perusviiva, tässä pinnassa, hiusviiva, tuollainen kapeampi H-kirjaimessa esimerkiksi. I on tämä itse kirjasin kuvio tässä päällä. Ja olake. Tässä nyt ei ole olake, kun tämä on puukirja, mutta tuossa tuo kapea olake noin. Tämmöinen puukirjasi, niin tämä voidaan kirjapainon mitossa sanoa, että tämä on 16 siisseroa, naamakoko,